Hyvää päivää, hyvät katsojat. Nimeni on Johan Beckman. Meillä oli suuri ilo eilen sunnuntaina 18.5.2014 saada vieraaksi tänne Helsinkiin nyky-Venäjän merkittävin poliittinen ajattelija Aleksandr Gidevich Dugin, jota Suomen lehdistö on käsitellyt viime aikoina hyvin aktiivisesti, runsaasti ja syvällisesti analysoinut hänen käsityksiään, teorioitaan euroasialaisuudesta ja suomalaisugrilaisuudesta. Ja Dugin on myös tämän vierailun aikana tutustunut moniin suomalaisiin toimittajiin, tutkijoihin ja tietenkin Suomessa asuviin venäläisiin. Ja tämä Duginin luentotilaisuus 18.5.2014 oli erittäin suuri menestys. Meillä oli täysi sali, ihmisiä oli tullut monista maista. Meillä oli Suomen, Ruotsin ja Viron tärkeimmät tiedotusvälineet paikalla. Dugin antoi myös erittäin suuren haastattelun Dagens Nyheterille ja tietysti kaikille suomalaisille tiedotusvälineille. Hän myös esiintyi Ylen ykköskanavan TV-uutisissa, pääuutislähetyksessä oli hänen haastattelunsa, radio-uutisissa, MTV3 uutisissa ja sitten lukuisissa lehdissä, Hufvudstadsbladetissa kokonainen sivu, Ilta-Sanomissa 2 sivua, Iltalehdessä 2 numerossa 1 sivu, joten tämä sai erittäin laajan näkyvyyden tämä hänen vierailu. Ja mikä mielenkiintoisinta, hänen suhtauduttiin erittäin myönteisesti ja hyvin suurella mielenkiinnolla. Ja nyt odotammekin vain sitä, että milloin Duginin merkittävä kirja, 4. poliittinen teoria, käännetään suomeksi. Tämä kirja on ehkä merkittävimpiä politiikan tutkimuksen ja sosiologian teoksia tällä hetkellä. Se on olemassa jo englanniksi käännettynä, mutta nyt olisi jo monelle muullekin kielelle. Ja nyt olisi korkea aika tietysti kääntää se kirja myös suomeksi. Ja Dugin on havainnut tämän Suomen vierailunsa aikana, että Suomessa ollaan erittäin kiinnostuneita euroasialaisuudesta. Ja voidaankin sanoa, että odotamme Duginin seuraavaa vierailua. Toivotamme hänet tervetulleeksi Suomeen, myös hänen kaikki opetuslapsensa Moskovasta. Ja toivomme, että tämä on todella muodostumassa merkittäväksi askeleeksi Suomen ja Venäjän suhteiden vahvistamisessa. Kiitos.